moikka. Tällä kertaa mä aloitan BenTVn nyrkkeilytermein ilmaistuna iskulla vyön alle. Ja vaikka kokoomus on nyt oppostiossa, aloitan täältä ministeriaitiosta, koska aion puhua hallituksesta ja sen avustajakunnasta. Nimittäin Antti Rinteen vasemmistohallitukseen tulee enemmän poliittisia valtiosihteereitä kuin mihinkään aikaisempaan hallitukseen. Ja Antti Rinteen vasemmistohallitukseen tulee enemmän poliittisia erityisavustajia kuin mihinkään aikaisempaan hallitukseen. Kollegani Timo Heinonen onkin sanonut, että kun vanhustenhoivassa niin sanottu hoitajamitoitus, mistä puhutaan, on 0,7, niin hallituksessa avustajamitoitus on noin 4,3. Aivan erityinen piirre tällä kertaa on se, että poliittisiksi valtiosihteereiksi on rekrytoitu ihmisiä, jotka Suomen kansa on vapaissa vaaleissa pudottanut eduskunnasta, mutta nämä entiset kansanedustajat on siis palkittu valtiosihteerin tehtävällä, jossa maksetaan vielä useampi tonni enemmän palkkaa kuin kansanedustajille. Eniten tässä suhteessa on ansioitunut tietysti muita moraalisempi ja eettisempi puolue Vihreät, jonka kolmesta valtiosihteeristä kaksi on entisiä kansanedustajia, jotka kansa on pudottanut eduskunnasta. Demareillakin on tietysti oma tällainen tapauksensa, ja sitten on Kepu, joka lehtitietojen mukaan on nimittämässä kolme vaaleissa pudonnutta kansanedustajaa valtiosihteereiksi. No nyt puolue on kuulemma aloittanut nikottelun tässä asiassa, koska julkisuus on ollut aika kriittistä tähän nähden. Voin lohduttaa kepulaisia. Tämä puolue nimittäin pitää aina huolen omista parhaista pojistaan ja tyttäristään. Jos ette te entiset kansanedustajat päädy uusiksi valtiosihteereiksi, niin varmasti saatte herran viran viimeistään silloin, kun uudet maakunnat on perustettu ja niille etsitään herran virkoihin poliittisesti nimitettyjä haltijoita. Sitten aivan toinen juttu. Vakava vetoomus uudelle sisäministerille Maria Ohisalolle. Älä edes harkitse sinne omaan kalifaattiparatiisiinsa omaehtoisesti ja vapaaehtoisesti lähteneiden suomalaisten miesten tai naisten tuomista Suomen valtion toimesta ja veronmaksajien rahoilla tänne Suomeen. Lisäksi on aivan höpöhöpöä, että he voitaisiin mahdollisista terroristisista rikoksistaan tuomita täällä Suomessa. Milläs täällä näytät toteen, jos ovat siellä tehneet itsemurhapommittajille pommivöitä tai ovat siellä kiduttaneet jesidinaisia? Siis älä edes harkitse näiden aikuisten tuomista Suomeen. Lapset ovat eri asemassa, he ovat syyttömiä tilanteeseensa, heidän tuomiselleen on perusteita, heidän elämänsä on varmasti täällä Suomessa parempaa ja turvallisempaa kuin siellä pakolaisleirillä. Tämä tällä kertaa. Moi! Eihän täällä ole ketään. Yleensä tässä aulassa on aina jotain vierasryhmiä, joita mä pääsen innokkaasti kättelemään. Nyt aula on tyhjä. Ei, Kimmo täällä. Suhu voi luottaa. Terve, terve. Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Tosi pelkään, niin on pakkoa niitä treenejä ja kaikkia rahoja. Joo, Rinteen vasemmistohallitus uhkaa kaikkea kallista ajamista ja syömistä ja asumista ja kaikkea. Mutta kiva nähdä. Hei, mennään kuppilaan. Siellä on noita munkkirinkilöitä. Joo. Mä tarjoan. Joo, okay. Siinä on se keskiössä, vielä hallitus on vienyt pois. Joo, joo, siinä on reikä keskellä. Rinne on verottanut siitä keskeltä reijän kohdalta pois. Joo.